Joo, minä nyt tässä välillä teen tuommoisia erilaisia asiointikeikkoja ja käväsin siellä hökkelimökilläkin. Nyt tässä on se, että katso, että onko tänne tullut mitä. Ahaa, siellä on. Mitäs tänne nyt on tullut sitten? Oho, tänne on tullut sähkölasku. €1803. Joo. Aikamoinen. Ei se niinku vaan kliikkaamalla se lähtee siitä. Onko täällä joku muukin tommonen? Mitä rangaistusvaatimus? Mitä vittua? 12 027 litraa paskaa kaadettu maastoon. Ja tää tapahtuu siellä jätevesipuhdistamon pihalla. Vittu. No nyt tää alkaa kiroilleen, kun stressipaakki huutaa hoosianna. Ja tää, ketä tää koskee, tää rangaistusvaatimus, niin Saurus Allo. Se on minun nimeni tässä pelin sisällä. Justiinsa. Noin. No, on nyt maksettu ja sähkölasku oli ilmeisesti nyt toivon mukaan maksetus tullu. No mitä helvettiä? Pakko polttaa röökjätteitä jatkuvasti alakkiroilee.